No niin, morjesta taas. Nyt olisi tiedossa vähän puuhommia taas vaihteeksi. Eli tämä tietokonepöydän päivitys tähän huoneeseen. Tämä on todella tämmöinen kaoottinen tällä hetkellä ollut muutosta asti. Koko ajan on ollut niin kuin aikomuksena tehdä tähän semmoinen vähän niin kuin siistimän näköinen kokonaisuus. Mutta siinä talonrakennuksen jälkeen oli vähän paukut loppu ja ei oikein niinku tähän riittänyt motivaatio, mutta nyt on alkanut pikkuhiljaa tuntua, että olisi mukava saada vähän järjestystä tähän hommaan. Eli tämä on kasattu tällä hetkellä niinku vanhoihin kämppiin tehdystä erinäisestä hyllystä ja irtopöyvistä ja kaikesta vähän niin kuin työnnetty tänne suurin piirtein, mitä ei ole muualle keksinyt käyttöön, niin näitä erinäköisiä hyllyjä. Ja tämä jotenkin tämmöinen epäjärjestys, ja niin tämä syö niin kuin motivaatio aina, mitä tässä ylipäänsä tulee tehtyynkään, niin se ei oikein niin kuin tuo tavallaan siihen hommaan mitään motivaatio eikä mielenkiinto, kun ympäristö on niin kaoottinen. Itse kun on vähän tämmöinen hamstra ja luonne, niin me on tähän jo haalinut kaiken näköistä puutavaraa tuossa vuosien aikana ja ne on tuolla varastossa kiltisti oottanut ja nyt lähdin tähän vähän suunnittelemaan nyt tätä visioa. Tässä on ollut vähän kaiken näköisiä ajatuksia tässä matkan varrella, että on ollut niinku semmoinen rimaseinä, kehys ja jopa että se rimaseinä olisi jatkunut tähän niin kuin tämän vaatehuoneen oven päälle, olisi tehnyt sen piilo-oven, mutta en nyt lähde sitä toteuttamaan ja katsoin tuossa vähän noita rimojen hintojakin, niin ne oli aika kauheita euromääriä, ihan metri hinta, että tähän olisi paukkunut aika monta satasta ihan vaan semmoisen rimman, niin en lähde nyt siihen hommaan ollenkaan. Ja sitten oli semmoista niin kuin akustiikkalevystä, vähän uralevystä, vähän sitä rimaan tuntusta, että saisi vähän sellaista rimauraa fiilistä tuohon, mutta eikä se akustiikkalevy tässä tilassa haittaa, sitä vähän kaikkuu vieläkin. Mutta jos nyt reaalisesti mietitään ja lähden tekemään niistä, mitä mulla jo on, niin se olisi tarkoitus tehdä tähän semmoinen niin kuin, tarkoitus tehdä niin kuin massiivi liimapuulevystä. Eli se tulisi tähän semmoinen, tähän väliseinen ja tuonne ulkoseinen väliin tulisi semmoinen kokonaisuus. Kokonaisuus, missä olisi sitten niin kuin myös ylähylly siinä päällä. Ja tähän laittaa sitten tulisi sille niin kuin hyllytasoja, mihin saisi esimerkiksi tuon tulostimen ja pelikonsolin ja vaikka koristeita sun muuta vähän sille niin kuin siistimmin. Ja sitten iso pöytälevy tuohon, missä on tietokoneen näytöt. Sitten alas myös niin kuin vetolaatikot, matalat vetolaatikot, kun tuossa on aina pöydällä kaikkia semmoisia papereita ja pieniä asioita, mitä ei niin kuin kuitenkaan halusi mihinkään liian syvälle laittaa, jos niitä tarvii niin kuin muutaman viikon aikana, muutaman kuukauden aikana. Ja sitten on vetolaatikot, mihin saa tuon kaiken pikkutöryn niin kuin tavallaan työttää, että ne on siinä lähellä, mutta piilossa. Että pysyisi tuo pöytälevy niin kuin siistinä ja sitten niin kuin mahdollisimman iso myös, että siinä, ja tässä versiossa kun on nuo tuo on kohtuu pieni kuitenkin ja siinä on kaikkia audiolaitteita ja muuta tuossa pöydällä. Niin siinä ei mahdu niin kuin mitään tekemään, jotta pienelektroniikkaa näperä tai 3D-tulostushommia tai muuta, niin siinä ei niin kuin mahdu kahvikuppia välillä laskemaan tuohon pöydälle. Niin. Ja en tiedä näkyykö kamerasta, tämä nyt vähän tämä valo sotke, mutta jos tälleen nyt vähän huijattaa, niin tuo on tosi pimeä tuo nurkka. Niin siinä ei niin kuin tämänkin kattovalon avulla, niin
siinä itse olet vielä valon edessä, niin se ei näin enää mitään tehdä tuossa pöydällä. Niin siihen on tarkoitus tehdä sitten siihen yläpuolisen levyyn niin jonkunlaiset ledit. Ledit sitten, mitkä näyttää suoraan tuohon työpöydälle. Ja sama sitten kaiken näköistä epäsuoraa niin kuin koristevalloa tarkoitus laittaa, että se on niin kuin semmoisen mukavan näköinen vielä sitten. Ne ei vielä ole tuossa kovin tarkat mielessä, että se varmasti tarkentuu siinä sitten tekovaiheessa. Tässä jos vähän tähän pikkusen hahmottelin näitä mittoja. Eli siinä on metrinen tämä nurkkaksen tämä syvyysmitta. Ja leveys on 2320. Siihen nyt tähän hahmottelin, että tuossa olisi se pöytälevy. 1700 leveä ja jos tekisi 700 syvään, saisi vähän tähän etulaittaa enemmän työtasoa. Näytöt suurin piirtein niin kuin ne onkin. Ja tässä tämä isompi karva näyttää. Sitten täällä läppärin takana on tämä toinen näyttö sitten, kun tekee tuolla pöytäkoneella. Nyt on tuo työläppäri tuossa vieressä, niin silloin se menee aina tällä setupilla, niin pitää tämän läppärillekin vähän tilaa tähän. Ja tuossa olisi tuo niin kuin se pieni välikoroke. Se olisi 30 senttiä syvä. Se just saisi tuon niin kuin näytö sinne ja se on näitä pieniä vahvistimia ja näitä kuulokkeiden säätä, niin ne saa siihen päälle ja johot saisi nätisti sinne. Ja tässä on sitten alla ne vetolaatikot. Ei kovin paksut kärsii olla, että mahtuu jalat tuonne pöyvän alle. Tämä joutuu jättämään vähän seinästä irti tämän sivulevyn, koska siellä on pistorasioita ja datarasioita tuolla takana. On tullut suunniteltu huonoon paikkaan sähköt. Ja sitten tässä sivussa olisi esimerkiksi neljä tasohyllyä ja sitten päällä tämmöinen koko leveä hylly. Et se olisi noin 45 senttiä tuolta seinästä. Sitten tämä pöytätaso tulisi siitä niin kuin sitten eteenpäs. Siitä ei tule liian semmoinen kaappimainen tunnelma tästä yläosasta, eikä lyö päätänsä siihen sitten ainakaan. Ja sitten ajattelin, jos tämä jättäisi irti sen ylälevyyn tältä seinästä noin 5 senttiä, laittaisi sinne ledinauhan tuonne seinään päin, niin se valaa siis mukavasti niin kuin tänne alaspäin ja sitten myös ne ylöspäin tuota seinää. Vähän sellaista valoisuutta tulisi siitä. Ja sitten tähän etulaittaan koko ylämatkalle laittaisi ledinauhan myös, että se tulisi tähän niin kuin pöytätasolle sitten sitä kirkasta valoa. Tästä pitää katsoa nuo puutavarat vielä läpi, mitä mulla on. Tämä ylälevy varmaan joutuu ostamaan, näin pitkään ei ole, mutta jos olisi nämä kaikki muut. Pöytälevy on, jos olisi nämä sivupystyt ja nämä välitasot sitten tuosta paksusta levystä, mitä mulla on tuolla. Tuo varastosta puulevyt kelekalla, kun ei muuta nyt äkkiseltä ollut. Hyvinhän nuo kuluki. No pöytälevy tuossa päällimmäisenä. Tämä on tämmöistä liimalevyä. Ehkä toinen puoli on ainakin höylätty näistä. Tää kannattaa sisälle. Joo, siinä on puutavarat nyt sahattuna. Tuossa on nuo neljä, niin on pöydän jalat ja siitä ylöspäin jatkuvat. Sitten pöydän kansi on kavennettu. Tääkin näköjään lastulevyhän tää oli, vaikka kuvittelin, että se olisi umpipuuta, mutta niin ennen nykyisin on aina. Tuon kävi sitten hakemassa tuohon taustalle semmonen johtojen
piilotus kautta jäykistyslevy. Loppupätkä tuosta pöydästä, niin se tulee sen välitasoksi näytön alle. Ja sitten tuossa on nuo oikein puolen hyllylevyt. Se yläpuolinen levy vielä puuttuu. Mutta se nyt on mitoitettu, että siihen menee tuo 400 leveä ja pitää vaan 2,5 metriä pitkä levy löytää siihen. Ja tässä on samalla näitä puuhommia, pöytähommia, niin tässä on siskolle tulossa. Siinä on kaksi kappaletta näitä 80x180. Meinas ensin vähän taippu tuossa, kun se oli, laitettiin tälle lätkälleen, kun se kuivikin aika paljon, niin se veti ihan tota solmu, mutta aika hyvin se nyt on ojennut. Käänsin ympäri ja laitoin vähän painoa tuohon, niin se kuivi sitten tältä puolelta ja painu. Niin silloin tulossa tuonne tuota naapurihuoneessa, niin tulla semmonen painopöytä. Se nyt on tässä samalla vähän työ alla. Tuossa on jalat siihen tein, eli siinä on niinku pysty ja sitten on tuo vaaka, millä sidottaa ne levyt toisiinsa. Ja sitten näiden välille tulee niinku noita Ikean perus avohyllyjä, niinku neljä pultattaan toisiinsa, niin ne tekee semmoisen niinku alarungon. Nämä on vaan sitten niinku tulee renkkat tuonne alle. Ja sitten noiden hyllyjen yläreuna loppuu niin kuin joku 15 senttiä alemmas, mitä tämä rauta. Siihen jäi semmoinen välitaso niiden hyllyjen päälle. Sillä tein nämä osat rauvasta, että se sittoo tätä vähän niin kuin paremmin, että nyt kun huomasi, että no mennään vähän vielä ellään nuo liimalevyt, että se vähän jäykivistäisi tuota. Ja samalla sitten kun on tuolla se rengas, niin se menee suoraan pöytälevylle se kuorma. Tai pöytälevyltä suoraan renkkaalle se kuorma. Ja sitten ne Ikean kaapit tavallaan tekee sen ala-aikautta välirungon, niin pysyy sitten nipussa. Ja sitten kaveri pyyti tekemään kanssa pöydän, niin siihen hitsasi äsken jalat. Samalla tyylillä tein tuon oman keittiön pöydän aikoina, niin on 40x80 putkea. Sitten vielä maalata ja porata reijät tuohon yläreunaan. Kaveri toimitti itse 3 koivulankkuu umpipuuta, niin ne on tuossa nyt kanssa ekan kerran käsiteltynä. Siitä poistin tuon, näkyy tuolla tuo, siinä oli vielä ihan reunassa tuo kaarna, sen taltalla otin tuosta pois. Mut jätettiin kuitenkin niinku tämmöiseksi niinku puun näköiseksi. Pikkusen oli tämä yksi lankku vähän kappeni, niin nämä kaksi oli vähän leveämpi. Vähän reilu 80 senttiä on leveä ja 150 pitkä. Et nämä oli sinällään niinku tosi hyvin kuivatettu, nämä oli suorat, mutta sahapinnalla niin ensin mietin, että rupeaa hiomaan, mutta hirveä homma, kun se oli niin karkkea se pinta. Kyselin sitten tutulta, olisiko jollakin paikallisella, tai olisiko tässä lähellä jollakin tasohöylää. Naapuripitäjästä sai sitten yhteystiedot, sillä oli puuvenneen tekijä ja hänellä oli niin kuin hyvät tilukset siellä. Ja soitin sitten ja se onnistui lauantainakin käydä, niin me nakkasin nämä puut kyyttiin ja nuo omat vanerit kyyttiin. Ja nämä tempasittiin tasohöylän läpi ja sitten sillä isolla pöytäsirkkelillä ne sai ohjurivasta nuo omat levyt sitten oikimittain suoraan kulumman. Ei tarvinnut tällä kääntöpöytäsaalla yrittää niitä käsipeli leikelle. Ei tullut siellä kuvattu, mutta ei voi kuin hattuun nostaa. On niin aika ammattitaitoinen kaveri omassa lajissa. Ikke oli herralla jo 85 vuotta ja reilu 100 puuvenettä tehnyt ja muun muassa tuolla Karelian sodussa ollut mukana varmaan joka kerta, kun se on järjestetty. Löytyy ammattitaitoa puun käsittelystä kyllä ja hyvät vehkeet.
oli kyllähän mukava käydä pyörähtämässä ja sai vähän hommiakin eteenpäin. Ja kun osa pitämään pöydän tästä eestä, niin pitää ruveta kassaamaan sitä omaa tietokonepöyttä. Jees, siinäpä pöytä olisi nyt käsiteltynä ja kasattuna. Pöytä lähti äsken matka ja tässä on vähän edistänyt nyt tätä omaa tietokonepöyttäkin. Kesänä alaosa alkaa olla jo aika hyvin ja nuo yläsivulevyt tuossa nyt vaan niin kuin tappien varassa. Tuosta hion sen vanhan pinnokteen pois. Ei kärsi hirmu paljon hiottaa aika ohut tää pinta tässä, että ei tule lastulevy. Sitten on reunoissa vaan tämmöiset puulistat liimattu. Tää on niinku tietokonepaikka, eli tulee johot tänne taakse. Ja tää koko levy on 5 senttiä sisempänä, mitä niinku seinä. Et täällä on niinku johoille tilaa. Ja sitten mietin tuohon, että tekisi semmoisen jonkun saranoidun puurimaan tuosta tuonne alle. Että sen saisi niinku tuonne alas pystyyn, laittaisi töpselit kiinni ja nostaisi tavallaan tänne taakse sen joku kiinnitesysteemi tuohon, että se olisi täällä niinku nätisti johot piilossa. Aika hyvin se oikeasti tuo pahin levy, kun veti puolen välin nuo urat ja sitten ruuvasin lauvat tuohon, niinku, että sen niillä laudella ja ruuvella oikeasti. Tämä jäpi niin kuin seinää vasten tämä, niin se ei näy. En tiedä, tuonne voisi ehkä alas vähän nätimmän höylätyn lauvan jättää niin kuin vaikka olematta se pysyisi. Ja yläreunahan pysyy sitten, kun ruuvaa tähän. Niin. Ja sitten tähän tulee reunan vielä nämä hyllylevyt sitten. Kokonaislevy vähän vajaa 2200. Viltemasta kävi sitten tämmöiset hyllykiskot. Nämä on sinällään hyvä, kun ne on 0,5 metriä niin kuin pitkä. Ja se kokonaispittu, sitten kun se on auki, niin se on metrin. Eli se kokonaan oman mittansa verran tulee ulos. Ainut vaan tässä huomasin äsken, että tämä pikkusen tulee tuosta yli. Pitää siihen tehdä joku puu sitten. Mutta sinällään kun nämä tulee niin kuin näin tänne alle, että tässä olisi vähän enemmän niin kuin jaloilla tilaa tässä eessä. Että olisi jaloilla tilaa, että se loppuu mahdollisimman tuonne sisälle se etulaita sitä laatikosta. Mutta sitten se kuitenkin tulee tarpeeksi ulos tuosta, että sinne pääsee käsiksi. Että varmaan tein siitä niin kuin suurin piirtein sen syvän, mikä tästä niin kuin on tämä uloke, 30 senttiä noin. Niin. Ja se tulee koko tämän pöydän levyinen yksi. Eli 1600 noin leveä. Matala varmaan joku 5 senttiä, jos olisi se sisämitta, niin olisi hyvä. Mitä nyt, että kaikkia papereita ja kyniä ja kaikkea pientä, mitä nämä pöydällä säilyttää, niin se on ne piiloon tuonne alle. Se on siinä ideana. Ylähyllylevy vielä puuttuu, kun sen pitää ostaa sen verran pitkä, että se ylittää niin kuin tuosta ja tulee tänne vielä yli. 2200 se ei oikeastaan kaupassa ole, niin 2,5 on Piltemassa. Ne ei mahdu tuohon 240 Volvoon sisälle, niin pitää vähän miettiä, milloin sen kävisi hakemassa. Tämmöisen valon tuohon ostin. Ja tämä on niin kuin 5 metri RPG-valo, mutta tässä on sitten myös tuo valkoisen niin kuin sävyn säätö, että siinä saa myös kylmän. 6500 kelvin on niin kuin tuo valkoisen kylmä, kun en tykkää näistä lämpimistä, niin saapin myös valkoiseksen. Niin se nyt on ideana sinne, että tämä reuna, kun tähän jääpi sinne seinä se väli, tähän tulisi niin kuin pystyyn. Ja sitten tähän ylälevyn taustalle, koko matkalle tuonne. Tuosta tuonne ja sitten tänne takanurkkaan tulee pystyyn niin kuin tuki. Et sen pystyy tuon sinne takalaittain kanssa, että se niin kuin olisi epäsuora vallo näissä ainakin ylimmissä hyllyssä ja tuo koko takaosa ja vähän tuo sivu sitten. Joo, on tässä vähän hommat edistynyt.
Tuossa on nuo sivuhyllyt nyt laitettuna äsken ja tuolla takanurkassa on sitten yksi tuota puki, se on niin kuin kolmesta pisteestä tavallaan kiinni tuosta. Ylälevykin on, tämän kävin piltemästä tänne. Ja samasta on sitten kavennettu tuohon etten tämmönen paksunnos. Sinne jäävi sitten tämmönen pieni piilo. Siihen tähän pöyvän kohdalle meinasin laittaa ledinaahan tuohon. En nyt keksinyt muuta tuohon, pakko oli ruuvata tuosta, niin puutappi tuosta pitää, kunhan liimat kuivuu, niin tuota katkaista ja hiio. Katsotaan miltä se näyttää. Se lähtee tuo tosiaan irti ja sitten tämä yläosa on nyt niinku oma paketti. Ja sitten nämä sivuhyllyt on kiinni ruuvattu tuohon ja tuo alimmainen on ruuvattu tuolta läpi. Nämä on vaan puutapeilla nämä kaksi ylintä tällä hetkellä. Sitten on lastulevy tuossa 11 millistä. Ja vielä yksi liimalevy, niin pitää tuosta tehdä tähän alle sitten se vetolaatikko. Tähän porasin reijän. Tuossa on tuo tämmönen, missä on muistikortin lukija ja nuo uspit, niin tämä tulee sitten tuohon reikkään. Ja tuonne porasin ledinaahan virralle valmiiksi. Saapi tänne nätisti sen. Tuossa on tuo isomman näytön tukijalka, niin varmaan se tulee johonkin tähän. Pitää nyt katsoa vähän, saisiko sen tänne tuolla vai pitäisikö siihen vaikka ruuvilla. Ottaisi tuosta tuo alaosan kokonaan pois ja tekisi ruuvin reikiä tänne ja että se niinku tulisi tuolle niinku ruuvilla kiinni. No johoille paikka tuolla nätisti. Molemmissa päissä sopi piilossa. No niin, Alakkala työpöytä pintakäsittelyä vaille kasattu. Tuossa sain just tämän vetolaatikon valmiiksi. Niin tänne mahtuu roinat pöydältä. Pysyy pöytä puhtana. Joo, tää purkkaa ossiin, tää pienempi ossi, ja käsitellä sitten. Nyt on käsitelty pinnat ja tästäkin laatikosta otin tuosta osittain sisäpinta, mutta pohja ja takaseinä en koskenut. Tästä tuli vähän tämmönen kirjava tästä pöytälevystä, en tiedä. Oliko se puussa vai missä? Onko se niin ohueksi kuin... No. Se on ylähylly. Noita en mitkä jäpi piiloon jaksanis käsitellä. Ei ollut niin paljon ainetta, niin... Tai ihan sama. Sitten on tuo toinen taso ja sitten hyllykkä. Tää kannattaa ne nyt tuonne sisälle ja rumpata siellä sitten huonejärjestys uusiksi, niin kohtapa näette minkälainen sitä tuli.
sinänsä. Siihenhän se kasautui. Vähän on painava yksin, mutta kyllä sen siihen sai. Tää vielä kamat laittaa ja pölyt pyyhkii. Saatettuun käyttö. Vai mitä laki? Onko hyvä? Pöytäosaatu kassa ja suurin osa tavaroistakin on löytänyt paikkansa jo. Ja pakko kyllä sanoa, että on kyllä tyytyväinen lopputuloksi, että näyttää hyvältä ja toistaiseksi on toiminut niin kuin ajattelin, että pöydällä riittää tilaa ja työvalo on hyvä. Ja tuo taustavalo mukavasti valaisi tätä nurkkaa, että se ei ole sellainen pimme, vaan sellainen mukava fiilis, kun tässä istuu nyt. Niin on kyllä todella tyytyväinen. Nämä puuhommat on nyt tällä erää taas tässä ja jatketaan taas metallin parissa. Katsellaan tässä ensi videolla. Moro!